Seuraavaa ohjelmaa ei suositella kenellekään. He ovat Viikin halutuimpia sinkkuja. He näyttävät kuumilta ja tietävät sen itsekin. Nyt he ovat päättäneet löytää lukioaikansa rakkauden. Ai miten niin mahdettaisi tapaa varattuja miehiä, siis ei mun voisi vähempää kiinnostaa. Mä järjettömän kovasti lihaksen. Mulle ei kelpaa kukaan. Ja siis kun mä oon tuolle hobittiin, niin mitkä jättiläiset ei siis oikeesti niinku käy. Et jos sä oot joku Gandalfi, niin ei kannata siis tulla yrittää. Ja koska mä oon niin cool, niin mun muijan pitää olla ihan cool. Tämä kaikin puolin täydellinen kaveri joka suhteessa, että säären pituus on sama kuin munan pituus. Suurin piirtein. Tässä ovat Abihottikset. Moi, et mä oon Bile Granis Korsost. Mä oon täällä niin Korso kovin kolli. Että et, niin, mulla on Korso isoimmat lihakset ja sit mulla on myös isoin naislauma. Itse on naisia kaatanut jo noin 12-vuotiaasta lähtien, että en ole nyt laskenut tarkkaa lukua, mutta jos nyt joka päivälle muutaman, niin niitä sit saa sellaista suhdetta siihen, kuinka paljon on ollut. Maailmalla on pyörinyt paljon, että olen käynyt esim. Tallinnassa ja Tukholmassa. Tällainen, että tällainen maailman kiertäjä. Mä oon Jenniina ja sen niinku kumppani pitää olla laatutavaraa, että itekin on sellaista laatutavaraa, niinku huomataan. Mä oon Paavo Puotavuosta ja kukaan ei ole koskaan huolinut mua, koska mä oon niin tuma. Mä oon yrittänyt saada naistot ja leffeille, mutta ei kukaan koskaan lähde mun kanssa. Mitä toi jätkä oikein sanoo? Kat! Jämppa hei! Yritän vähän saada asennetta tähän peliin. Sä oot kuitenkin päässyt tähän ohjelmaan. No niin, uusi otto nyt! Bile Tuukka on kutsunut kaupungilla tapaamansa Liisan treffeille. Katsotaan, miten tulikuuman kollin käy. Moi. Moi. Kiva tavata. Joo, sua kanssa. Toisa kukki. Kiitti. Ihania. Mitäs kuuluu? En mä tiedä. Ei oikein mitään. Tai siis ihan hyvää. Okei. Okay. Ei mullekaan ole oikein mitään. Joo. Kiitti kysymään. Joo. Kiva sä tänään. Joo, niin joo. On. Joo. Joo, no siis mähän otin se keskustelun siinä saman tien haltuun, että niinhän se kuuluu mennä, että mies puhuu ja nainen vikisee siinä. Tykkääks sä enemmän kesästä vai talvesta? Kesästä. Oi oikeesti! Niin mäkin tykkäin tämän samiksi! Oikeesti kuin hullua. Haluatko kertoa jotain muuta susta? Niinku mitä? Mähän on niin komea, että se oikein häikäsee, että siinä oli se, että sen takia varmaan se katteliko aika pois se nainen siinä. No sano vaikka, mikä on sun lempiväri? No ei mulla oikeastaan ole lempiväri. Sano nyt joku. No vaikka musta, sitten valkoinen on kiva liberaali, ja sitten sininen ja vihreä ja keltainen ja sitten punainen. Oh, punainen! Oikeesti on sama lempivärikin, eikä. Siis onks meillä niinku sama melkein? No. Oh my god. Viime jaksossa tutustuimme stadilaiseen muikkeliin Anniinaan. Tänään hän on sopinut illaksi treffit kontulalaisen Taavetin kanssa. Niinpä Anniina ja hänen ystävänsä Irmeli päättävät tutkia Anniinan tulevaa treffikumppania sosiaalisen median kautta. Joo, käykää tuo mikä sixpack. Oi vitsi, toi ihan sikakuuma. Oikeesti nyt mun pitää alkaa valmistautua, että pitäis mun niinku... Mun pitää alkaa valmistautua oikeesti, että
Pitäisikö käydä kampaajalla tai jotain? Siis kato nyt tätä. Siis et se nyt tolle kone. Joku tarvitaan jotain. Siis, joo. Niinku, en tiedä, joku blondaus tai jotain. Pian Anniina löytää Taavetin numeron ja parilla alkaa kuuma chattailu. Sinikka ja Jenniina ovat tutustuneet toisiinsa Tinderissä. Takana on jo useita tunteja kuumaa chattailua. Ja tänään he tapaavat viimein kasvotusten. Moikka! Moi! Kiva nähdä vihdoinkin. Pakko laittaa arskat takas päähän, kun sä oot niin häikäsevä. Kiitti. Niin säkin. Siis se oli ihan tyrmäävä. Näit sä? Siis. No olihan se sellainen kiva muideli. Oikein kimuli. Lähetäänkö menekyllytkin? Mun nimi on kyllä Jenniina. Sori, mä unohdin. Okei. Okay. Bile-Tuukan ja hänen deittiinsä kuumat treffit jatkuvat edelleen. Harrastatko sä jotakin? No oon mä jääkiekkoa joskus pelaillut, et... Ties, arvo mitä? No mitä? Iskäkin kattoo joskus lätkää. Oikeesti? Siis ihan sikasiistii. Kyllä, siis te olisitte tietysti niin tutustuttu, olisitte niin hyvin toimeen. Mä oon ihan varma, että olis ihan sikahyvin toimeen. Vai hetkinen, olisiko se vielä vähän liian aikaista? Oikeestaan ihan liian aikaista. Hei, mitäs teille saisi olla? Moi. Mä otsin ottaa Caesar-salaatin ilman majoneesia ja ei myöskään kanaa, koska mä oon sille allerginen. Joo, hei. Ja selvä, entäs teille? Mä otan tollasen extra meat pizzan ja sit siihen lisäksi paljon valkosipulia ihan reilusti voi heittää. Selvä. Entä mitä juominen saisi olla? Vettä, kiitos. Vettä. Entä herralle? Mä otan kalja. Tai veden. Tai veden. Anta veden. Veden. Selvä. Tilaukseni tulevat pian. Yes. Kiitti hei. Kiitos. Näet sä ton paidan. Kyllä se nainen oli ihan sulaa vahaa siinä mun iskureplanet tulitukselle. No olihan se poika aika aloitekyvytön, et ei yhtään niinku mun maku. Et kyllä mä olisin saanut, jos mä olisin halunnut, mutta noin niin... En niinku yhtään mun makuu tommonen käyttäytyminen, että pitäis vähän eloa olla siinä miehessä. Kyllä voisin hautausmaalle mennä, jos mä haluan zombien niinku miehekseni. Paavolle on kuvausporukan avustuksella sovittu treffit illaksi. Juuri ennen treffejä Paavon ja kuvaustiimin välille ilmantuu kuitenkin erimielisyyksiä. Mut mä en uskalla! Mä en vaan uskalla! Keräänny jättä itses, hei, please! Siis come on! Siis haet vaikka ne pakit, ihan sama! Me ollaan luvattu sen tuotantotiimille, että me kuvataan sen helmikuun jakso jotain sun kanssa! Niin, herää! Voi herranee aika nyt! Ei tästä tule yhtikäs mitään! Anniina on nyt meikattu treffikuntoon. Löytyykö Anniinan treffikumppanista sitä oikeaa charmikkuutta? Viekö sixpack Anniinan mennessään? Moi. Moi. Eihän se mies ollut yhtään sellainen kuin sen piti, että näkisi sen nenäkorvat. Se näkyi varmaan niin kuin 300 metrin päähän. Ja se oli siis lihava. Ei se mitään sixpackia edes ollut. Siis kauhea huijari, mutta näin nyt on näitä. En mä tiennyt, mutta siis on paskamies oikeesti. Et ei edes niinku kukkii tuonu. Et mua ärsyttää niin paljon tommoset saamattomat ihmiset. Oikeesti niinku esimerkiksi osa ottaa niinku enempää päähän. Mut siis, joo, se oli niinku mikäkin pitkä jättinäinen niinku ja änkytti, kun sitä jännitti se, et en mä niinku tajuu. Mut eihän se sitä mua iskee vasta siihen, et... Ei se mitään. Mitä sä teet? Et sä tiennyt, että mä oon varattu? Mä sovittiin tää juttu.
Siis sä luulit oikeesti olevas Katupummille massia ohjelmassa? No siis Anniina on lähettämään viesti, että mennään yhdessä hakemaan niitä sossuetuja, kun ei se oikein yksin kuulemma sinne halua lähteä, niin mä olin lähtössä kaveriksi. Siis toisaalta mun huolethan oli niinku niin turvannut edellisen illan jäljiltä, että en mä siis pystynyt suutelemaan, että ihan sama. Moro! Nähdäänpä sitten, kun sä oot taas normaali. Kuitenkin jo kotimatkalla Annina löytää uusia miehiä. Ei se mitään, ei se mitään. Hottis Sinikka on luvannut viedä Hottis Jenniinan treffeilemaan parhaimpaan kahvilaan. Katsotaan, käykö tie naisen sydämeen kahvin kautta. Mitä haluat? Mun nimi on kyllä Jenniina ja mikä tää paikka on? No, musta tää on tosi kiva paikka ja mä ajattelin, että... Ja ajattelit? Ootko sä varma, että sä ajattelit yhtään mitään, kun sä toit mut tänne? No... Joo. Mä ansaitsen paljon parempaa. No siis, kyllä musta nää treffit meni ihan hyvin, et me varmaan nähdään vielä uudestaan. Eiku, oho, se onkin unmatchannut mut Tinderissä. No mut, kyllä se meni hyvin. Siis, mä voin uskoa, että annoitte sen viedä mut tollaseen paikkaan. Sinäkin siinä! Hei! Ei, että kamera päällä, on hyvä matsu! Lopulta Paavo onnistutaan saada lähtemään naisten iskuun. Ohjaaja on yrittänyt iskostaa itsevarmuutta Paavon päähän, joten katsotaan, miten miehen käy. Moi. Moi. Mulla olisi sulle etuus. Kiitti, tosi nätti tää. Paavon ja Minttu-Kaisan salitreffit ovat valmiit alkamaan. Moi, mä oon Marko, teidän saliohjaaja tänään. Moi. Jos vaikka vedetään liukuja, ensiksi että kädet vaataan minulle. Me et soittaa. No, voi mä. Vähän. Mä oon koskaan tänne tehnyt. Katsotaan ihan. Lähtis. Hyvä. Sitten kun se rupesi vetää niitä leukoja, niin siis kyllä mun lähti heti ihan jalkalta, että se oli niinku sellainen varma nakki, että millä mut saa niinku hurmattua. Joo, eiköhän se riitä, luvaa pois. No, mitäs pidit? No, eiköhän tää treffien saliosuus ollut tässä. No, menne. Joo. Siis en mä ollut tätä koskaan aikaisemmin tehnyt, mutta tähän itse asiassa on aika kivaa. Ja muijatkin tykkää. No niin, Pau, tuu jo. No tulla. Ensi jaksossa Bilet Tuukka vie sydänkäpyehdokkaansa spesiaalille treffeille. Ootsä valmis vauhtiin vaarallisiin tilanteisiin, Neitokainen? Kun hän lähtee tapaamaan Janna-nimistä typyliä alakoulun kiipeilytelineille. Et piti kokeilla, että pysyykö toi noin, niin nainen perässä heti alukset. Voidaan toi
vuoristorata kokeilla makuuhuoneen puolella. Viikki Medio, Elena Vyskapova, antaa 5 salaista vinkkiä miehille. Tämä virhe te aina teette. Nyt katsotaan, ketä tänään iskettäis. Annina taas vetää rulettia treffikumppanistaan. Se on seuraava. Sinikka unmatchetään taas Tinderissä ja Jennina lähtee nunnaksi Latokartanon kappeliin. Paavoa emme ole viime treffien jälkeen saaneet kiinni.